31. 31. U restoranu 3. Ravintolassa 3. Htjela bih predjelo. Haluaisin alkuruuan. Htjela bih salatu. Haluaisin salaatin. Htjela bih juhu. Haluaisin keiton. Htjela bih desert. Haluaisin jälkiruuan. Htjela bih sladoled s vrhnjem. Haluaisin jäätelöä kermavahdolla. Htjela bih voće ili sir. Haluaisin hedelmiä tai juustoa. Htjeli bismo doručkovati. Haluaisimme syödä aamiaisen. Htjeli bismo ručati. Haluaisimme syödä päivällisen. Htjeli bismo večerati. Haluaisimme syödä illallisen. Što biste htjele za doručak? Mitä haluaisitte syödä aamiaiseksi? Pecivo s marmeladom i medom. Sämpylää hillolla ja hunajalla. Tost s kobasicom i sirom. Paahtoleipää makkaralla ja juustolla. Kuhano jaje. Keitetyn kananmunan. Jaje na oko. Paistetun kananmunan. Omlet. Munakkaan. Molim još jedan jogurt. Haluaisin vielä yhden jogurtin, kiitos. Molim još soli i papra. Haluaisin vielä suolaa ja pippuria, kiitos. Molim još jednu čašu vode. Haluaisin vielä lasin vettä, kiitos.